mitä te näitte siinä oli ehkä... Se oli ehkä mun mestariteos niinku epäironisesti. Mä kuvasin niinku mun matkan tuolta Prismalta tänne. Silleen pätkittäin. Myönnettäköön vähän kuumotti, kun mä näin siinä, että siinä oli jonkun jalanjäljet tossa polulla. Mä ajattelin, että ei kai kukaan nyt täällä niinku kävele täällä metsopoluilla. Mut sitten niinku tänne mun koloon niin ei ollut kenenkään jälkiä vielä johtanut. Mä oon nyt niinku... Mä oon nyt jalostanut tätä hommaa. Paremmat hanskat, sellaiset, joilla voi tehdä asioita, mutta mitkä myös vähän lämmittää, eli puutarhahanskat. Arvaa kuumottaako, jos joku vittu tulee tänne niin oikeesti. Mä haluan koskettaa sitä kaljaa hanskoja. Onkohan mä ikinä edes juonut tätä jättikaljaa? Mä niinku todellakin haen jotain, niinku mä käytin mun viimeiset pullorahat mikä toi eläin on? Tosta se on joku lintu eikä mikään ihminen tai ilves. Mä hain pelastusta. Mä hain sitä täältä. Voi vittu, miksi mä vertaan mun elämääni nyt niin vahvasti siihen Stalkeriin elokuvaan? Vähän niinku Zonesta hakis niinku itselleen anteeksiantoa.
ehkä nyt myönnettävä, että tää ei toimi. Mä odotin jotain enempää. Mä odotin jotain suurempaa tästä niinku tältä. Ja tältä. Mutta tehdään ette edes näe sitä, miten mä näen. Kuuluu tämmönen viheltävä eläimen ääni, onko se lintu vai mikä se on? Ujeltava. Totta puheen niin kun nyt tuntuu siltä, että pitäisi kaataa kaljat maahan ja lähteä kotiin niinku vielä kun on mahdollisuus siihen lopettaa tää pelleily. Mistä se on se? Mä oon kuullut se on joku vitun laulu. Sä etsit vapahdusta, mutta sä etsit pelastusta, mutta et saa sitä täältä. Missä mä oon kuullut se? Se on DJ... Ei vittu, se on onko se DJ Ipusella? Sä etsit pelastusta, mutta et löydä sitä sairaankuva. Se on niinku elämä nyt tällä hetkellä. DJ Ipusalillekin on hyvä lapsi ja valitettavasti vaimo. Tai onkin parisuhde. Mut se teki sen albumin. Mikä se albumin nimi oli se? No siis DJ Ipusalin ja Lopon tää Olympus, se on vitun kova. Ja sitten niinku sitten se albumi, missä oli se Pilalla ja kaikki nää vitun kovat. Koska DJ Ipusalo olla mun niinku pelastaja. Jokainen tarvii niinku pelastajan. Mut sitten kun sä niinku lopetat ryyppäämisen, niin mitä sä sitten teet? Kyllähän mä niinku voin olla selvinpäin. Mut mitä mä teen? Tää on muuten paha nyt kun täällä on lunta, niin no siis onhan täällä aina ollut lunta, mutta nyt niinku tuntuu, että mut nähdään paremmin täältä. Noi autoilijat siis.
toi puhelin muuten käyttää ihan sairaasti akkua, kun se kuvaa. Silleen niinku ei pysty edes mitään tunnin videota. Mulla oli niinku ajatuksissani Tallahasseen se... Oliko Tallahasseella nykyään siis tässä hiljattain joku skandaali? Joku pedofiilihomma. En mä tiedä, mutta niinku Tallahasseen sillähän on se joku vitun 6 tunnin video, missä se niinku kesällä istuu jollain pellolla ja juo kaljaa. Siinä on niinku ideaa. Siinä on niinku... Mutta onko sekin niinku yrittänyt etsiä pelastusta? Siitä monologista. Ei taas mene päähän tää kalja. Miten paljon tätä oikeesti niinku siis paintillinen 4.5 eikä edes tunnu. Hey Siri, what time is it? Tähän paskalaita. Hey Siri, what time is it? Aha. Eiks mä kysyn kelloa, kun se näkyy tossa? Näin tuli. Mä en halua laittaa näitä kaljatölkkejä mun reppuun, kun mulla ei oo mitään pussia. Toi kuvakulma tuossa kamerassa on niinku tosi rajoittunut. Mut se laajakuva, mä huomasin, että se laajakuva linssi, niin se tuottaa niinku tosi huonoa laatua. Mä sitä halua käyttää. Sä etsit vapautusta, mutta et löydä sitä ajatuskiveltä. Se on kyllä niin nolo juttu. Ajatuskivi lol. Röökit kaljan kanssa ja röökiä ei lasketa kaljan kanssa, mutta lasketaan kuin kalja röökin kanssa.
11 nyt mä haluan sotkea mun hanskuja, niin sen takia mä tein noin. Jos näyttää tyhmältä. Joo, tää on nyt niinku mun masterpiece. Seuraava ajatuskivi-video kuvataan ilman tupakkaa ja ilman kaljaa. Vuoden päästä, kun mulla on vaimo ja talo. Se stalkeri niinku, siis kaikki elokuvat, nehän näyttää niinku, jokainen hahmo siinä elokuvassa oli vähän niinku rikkinäinen ihminen. Omalla tavallaan. Niin kuin me kaikki. Toi oli aika kona. Se oli rekka. Kaljan juojan estetiikka. Certain type of aesthetic. On siis nämä on viimeiset kaljat. Loppuvuosi 2026. Kaljaton ja viinaton ja viinitön ja röökitön. Nyt alkaa menee päähän. Eikö se on sitä nikotiin? Mulla on sellainen yksi fucked up niinku ihmissuhde tässä elämässä, mikä on niinku vähän haitallinen. En halua siitä edes puhua. Tai niinku mutuaalinen se on. Mutta näen sen jotenkin niinku myrkyllisenä. Sitten kun rekakuski menee töihin, eikö siis rekakuski pääsee kotiin, niin sit mitä se tekee? Se vetää kaljaa. Se kova, kun mä näin niinku Instagramissa sellaisen kuvan. Tällainen pyöräilytyyppi, jota mä seuraan, niin hieno elämä sillä, mutta sitten mä näin niinku siinä
sen sohvalla, kun se otti kuvan niin sohvalta. Se oli kaljatölkki Sandelissa. Tyhjä. Ja näytti tyhjältä. Ei kukaan varmaan täyttä niinku tölkkiä jättäis niinku sohvalle lojumaan silleen. Tuli vaan niinku mieleen, että se oli ihan niinku arkipäivä mun mielestä, niin kun se postas sen kuva. Ei se varmaan sen ollut, mutta siinäkin on niinku vaan ihmisiä. Ihmisyyttä on niinku siinä. Kaljatölkissä. Siinä on ihmisyyttä. Laitan mun tumpit aina tänne askiin takaisin. Enkä mä niitä maahan heitä, jos te sitä mietitte. Mutta sitäkin mä rupesin niinku miettiä, että onko niinku tupakan tuhka, niin onko se niinku haitallista ympäristöllä. Masterpiece. Vielä kun mä oon tälleen niinku aika selvänä, niin en mä tykkää alkoholista. Mä en tykkää tupakasta. Mutta mä etsin vapautusta, pelastajaa. Mutta mä en löydä sitä täältä. Tai ehkä mä löydän sen täältä. Ehkä mä olen jo löytänyt sen. Ehkä mä olen jo löytänyt sen pelastuksena, mutta mä en vaan tiedä sitä vielä. Okei. Osa 2. Masterpiece. Niinku pimeys on laskeutunut. Jos lämmitteli vähän käsiä kaikkiin paikkoihin. Vittu. Niinku miksi? Toi ei ollut tupakkayskä, toi oli niinku vitutusyskä. Niinku miksi mun elämä on tällainen? Fuck my stupid incel life. No ei se incel ole niinku se ongelma, vaan niinku tää
tää life niinku tää vittu. Nyt toi kalja meni päähän. Nyt alkoi niinku... Nyt niinku alkoi juoksee ajatus niinku sillä... Mä katson Sopranos-videoita paljon, niinku Sopranos-kompilaatioita. Niistä kai jotenkin niinku... Jotain niistä saa. Sirius ja Porco. Porco oli vaan se OG niinku. Vittu. Miksi elämä on tällainen? Jos mä tappaisin itteni nyt, niin se olisi niinku masterpiece niinku siinä valmiin. Se olisi niinku masterpiece oikein niinku. Nyt mä niinku huomaan, että mulla on niinku tää kännisen tyypin niinku puhetyyli tässä. Mä olen itse tietoinen mun humalatilasta. Terapeuttinen humalatila. Kello on niinku puoli 9 siis. Se on se jännä toi, että miten niinku tuli pimeämpää niinku tässä. Siis mä en ymmärrä yhtään miten auringon valo toimii, että niinku miten voi olla nyt pimeämpää kuin oli äsken. Mä luulin, että se aurinko on mennyt niinku jo alas. Mä jotenkin näen sen niinku parempana polttaa röökiä kuin vetää nikotiinipusseja, koska röökissä on niinku se estetiikka, mutta niinku nikotiinipusseissa ei. Siinä on vaan niinku se nikotiini. Tässä on niinku sitä jotain muutakin, vaikka mä tätä niinku haluakaan tehdä. Terapeuttinen rööki. Fuck my stupid incel judge alive. Fuck. Polta vielä. Siis tää on varmaan yhdeksäs rööki, hetkinen. Mä voin laskea, mulla on yksi suussa. Tuohon 8.
13. Joo, tää on 9. röyki. 20 on näissä pakkauksissa. Fuck. My stupid incel life. Mut siis huomenna alkaa mun oikea masterpiece, eli Getting the Shit Together 2026. For real. For real, for real. Mutta ei tänään. Siis jos kuvalautalainen ei ole löytänyt vahautusta, elämän tarkoitusta sen videoilla, niin miten mä voisin ikinä tehdä sitä? Siis ajatelkaa, kuvalautalaisella on ollut yli 1 miljoona masterpiecea. Miten mä voisin ajatella, että mulla yksi on niinku se ratkaiseva. Ei siinä ole mitään vitun järkeä. Ei löytänyt stalkerikaan vapautusta sieltä vitut Soneelta. Mutta ei löytänyt kirjailijakaan, eikä löytänyt se tiedemieskään. Vai löysikö? Mehän ei tiedetä tarinan loppua. Koska se oli vaan niinku sen oli tarkoitus saada mut ajattelemaan. Mä oon joskus niinku, onkohan se minä, joka on ajatellut tai niinku kirjoittanut joskus ylös, että mulla on aina sellainen tahto niinku tehdä niinku se yksi lopullinen niinku kirjoitus, statementti niinku paperilla ylös, että tää on niinku se, joka ratkaisee tän niinku kaiken. Yksi lopullinen niinku
statementti tähän niinku loppuun vielä. Sitten niinku, sit löytyy niinku se merkitys. Viidestoista ensimmäistä 2026. Löytyykö merkitys? Löytyykö vittu? Vittu. Kiroileminen on noloa, mutta niinku samalla se antaa niinku silleen tarkoitusta. Onks kiroileminen niinku halpa tapa niinku antaa niinku jollekin sanalle ajatukselle niinku enemmän impaktia siihen niinku. Kun ei löydy niinku parempaa tapaa. Fuck. Mäkin ajattelin, että aiempi video olisi lopullinen. Mut ei se ole ikinä. Se ei ole ikinä se viimeinen. Sehän me jo niinku tiedetään, että ei se niinku ikinä ole. Miten monta kertaa on sitä niinku. Mut sitten niinku kun sä kävelet tuolla ulkona ja sä katot tuota ihmisiä tuolla, niin onks niilläkään niinku silleen. Onks nekään löytänyt elämän merkitystä? Tässä näkyy mun viha. Kymmenes. Kymmenes Chesterfieldin silinä. Tää on se ratkaiseva. This is where it all comes down to. Te ette näe mitä mä näen, te ette tiedä. Te ette tiedä sitä mitä mä oon kokenut. Mä en tiedä sitä mitä te ootte kokenut. Mä ajattelin, että Arttu Fulkkinen
hän niinku laittais elämän raiteille ja joskus silloin kun se teki niitä videoita, missä se käveli ulkona ja teki komfyja niinku noita kävelystriimejä selvinpäin ja pelasi runeja selvinpäin, veti ES:ää eikä kaljaa. Mä ajattelin, että se olisi niinku Redemption arkki sille, mutta niinku ei löytänyt sekään. Ei ole löytänyt Arttu Pulkkinen pelastusta vieläkään. Mut niinku ehkä Arttu Pulkkisella olisi niinku maailman epikein, niinku vitu epikein. Maailman niinku parhain niinku vitu Redemption ikinä. Niilo 22 ei polta. Onks Niilo 22 ikinä polttanut? Onko se videolla polttanut? En tiedä muuta. Mutta se ei vedä kaljaa enää. Niilo 22, sille kaikki vittuilee, mutta se ei vedä kaljaa. Se urheilee. Sitä aina niinku vertaa itteensä muihin, mutta niinku kaikki on samalla tavalla niinku rikkinäisiä. Mä tykkään Kynistä, Masterpiece, Mont Blanc, Meisterstruck. Moni unohtaa sen niinku sen siinä. Sen finaaliteetin siinä, että se kynä Mont Blanc 146, 147, mitä niitä onkaan, 148. Kaikki tuntee ne vaan Mont Blanc 146, mutta ei. Mielestä siis on aika varma, että sen oikea nimi on, tai sen koko nimi on Masterstruck. Eikö se ookin? Masterpiece 146. Kusettaa, vittu. Onko se väärin kusea tän? Saatana. 10. rööki. 10. Chesterfield siinä meni. Ja vielä niinku silleen viimeinen viesti kuvalautalaiselle, että mä olen pahoillani ja kaikki eletään vittu saatana helvetissä. Vittu saatanassa. Meisterstruck. Toivottavasti se oli se oikea sana.
vielä Terse-alusta mukaan ja mennyt sanotaan jäähyväiset tälle. Paikalle. Mulle tää on ollut tärkeä paikka. Tavallaan mä toivon, että mä tuun tänne vielä uudestaan, mutta tavallaan en. Toivottavasti ensi kerralla kun nähdään, niin mukavammissa tunnelmissa.